Jaha, terve vaan. Tätä kirjoittaessa on lauantai-takki-ilta. Hetkinen, niin. Lauantai-takki-ilta. Meinas pimmeet lauantai. Tältä tullo kissan poika tullu. Pikkinen kissa tullu. Näkyykö niitä hiirulaisia pienille kissalle? Näkyykö niitä? Meinas meidän Marskin kanssa pimmeen lauantai tulla, kun oli sähköt poikki. Ootkohan liki tunnin ollut tuossa sähköt? Just menin sieltä saunanpaan lämmitän, niin napsahti sähköt poikki. Eikä perkele ole sitä sähkömiestä sana saatana laittaa, mutta olisi panna tuon sen verkonvaihtokytkimeen tuolle helvettiin, tuolle aggregaatille. Nyt pitää kyllä ruveta kyselemään tuolta muualta, ei tule helvettiäkään. Se on niin kovaa tuuli, niin siellä oli katkoksia PKS:n sivulla. Eikä ihme kyllä ole, se on märkä mua nyt. Vettä on satana ja märkä mua, niin se kuottaa puita ihan varmasti. Niin, kuule Marski, se kuottaa puita kuule ihan varmasti kuottaa. Pikkusen kisan pielekin vielä häntään tupsauttaa, entä sitten? Pienen kisan häntä. Mätkö sinä tuppa? Minä voin sinut laskea. Tuletko sinä tuppa? Pupskuhommiin. Tule pupskuhommiin. Minä voin sinut laskea sinne, jos haluat mennä tuppaan. Tuulella etelä on hiirulaitia yhtä. Tulepas tää. Tuuleepa tuppa. Tuletko sinä? Minäkään lasken sinut tuppaan. Mahdoton tuulijainen. Tuuliainen. Tuuli ainainen. Rallalalalala. Vein tuolle Simolle tuon puita. Traktor Eurooppa souvi. Tuolla pohjois. Ennen tällä on minun rukkasetkin. Mitta saisi olla seinä. Tuon laitan tuonne. Ui. Se on vielä jatkuvat nukat, tai nyt jatkuvat. Nyt on pitkästä aikaa, on nyt sähköt poikki. Vaan jöpöidin. Lähtikö tämä ennen ikinä käynti? Vaan jöpöidin. Tää on kuppapurkki ja on pitkin tuolla. Mä en edes käsijätkin olla pimeä. Pimeä kohta pimeä lauma. Se on semmoisen tämä täällä korvessa, korpien kätkössä, metsien alla on pesäpienoinen orava. Poikaset, siinä ne leikki ja lyö seiväskangilla toisiaan. Hakkoo vielä kallot mäsääksi. Jaha, pannaanpa se kiinni. Uvi kiinni, osto lämmin. Juu. No, jöpöödi. No. No, tulehan. Tää on tieltä tuon isänpäiväkortti. Se on isänpäiväkin. Otan tuon isänpäiväkortin. Otan kyytiin tieltä. Skoodalla kävin tuolla. Missäs mä nyt kävin Kuopiossa, kun tuolla taisin tuu, niin ponen paajan sisälle tämän salakuljetan.
Salakari tullu. Entäs tullu salakari? Kari Salmelainen. Tämä on melkoinen tuul edelleenkin. Se ei ole ihme, jotta se kuottaa puita. Koska se on nyt vielä satana niin paljon, se tuo mua on niin pehmyt. Niin se vetää se väkisen niin nuo pitkälleen puut. Väkis oivapattes. Eikä oivapattes, kun ihan niinku... Ei, ainakin vielä on sähköt. Mutta PKS:n sivuilla oli, katoin vikakartta. Kyllä siellä on, mitä vikoja on. Vikapalvelussa on vikoja. Meinais tulla pimmeen lauantain. Lauantakki, meinais tulla pimmeen lauantakki. Vielä aina katso. On sitä kylvetty. Perkele, kun saisi tuon raktor-aggregaatin, pitää ruveta nyt kyselemään ihan muita sähkömiehiä, niin sähköliikkeitä. Kun viikkokausin asentaminen eikä olisi tuossa siinä verkonvaihtokytkimessä. Se kun viihterää, niin se aika noppetisi. Niin pesisi kokkeilemaan, se pitäisi testata tuo aggregaatti sitten, että se antaa oikeanlaista. Virtoo meille tulla. Virtoo elämä antaa meille. Siellä korvessa, korpien kätkössä, metsien alla on. Pesä, pienoinen ora, val. Poikaset leikkiä lyö siin. Tää kahtois hyvinkin antais kylyyppe. Sitä ei tiedä, saattaa vielä katkoja hyvinkin. Tuolla mulla onkin tuolla akkuakrilla sillä niin panin nyt tuon tietokone. Mutta kato, että saattaa olla eikä ihme aukka tämmöisellä kilillä, kun se on pehmyttä tuo mua vettä satana, niin se äkkiä kuhauttaa puu. Tällä hetkellä on virta tuossa.